Hei hei ystäväni, tämä on kauniin Suomen kartta. Suurin Suomen ilmastoon vaikuttava tekijä on maan maantieteellinen sijainti 60. ja 70. pohjoisen leveyden välissä Euraasian mantereen rannikkoalueella. Köppenin ilmastoluokituksessa koko Suomi sijaitsee boreaalisella vyöhykkeellä, jolle ovat ominaisia lämpimät kesät ja kylmät talvet. Maan sisällä lauhkeus vaihtelee huomattavasti eteläisten rannikkoalueiden ja äärimmäisen pohjoisen välillä, mikä osoittaa sekä merellisen että mannerilmaston ominaispiirteitä. Suomi on tarpeeksi lähellä Atlantin valtamerta voidakseen lämmittää golfvirran jatkuvasti. Golfvirta yhdistyy Itämeren ja lukuisten sisämaan järvien hillitseviin vaikutuksiin selittääkseen epätavallisen lämpimän ilmaston verrattuna muihin saman leveysasteen jakaviin alueisiin, kuten Alaskaan, Siperiaan ja Etelä-Grönlantiin. Etelä-Suomessa talvet ovat yleensä noin 100 päivän pituisia. Ja sisämaassa lumi peittää maan tyypillisesti noin marraskuun lopusta huhtikuuhun ja rannikkoalueilla, kuten Helsingissä, lunta maan päällä usein joulukuun lopusta maaliskuun loppuun. Ilmastolliset kesät kestävät Etelä-Suomessa noin toukokuun lopusta syyskuun puoliväliin, ja sisämaassa heinäkuun lämpimimmät päivät voivat nousta yli 35 celsiusasteeseen. Pohjoisen talvi kestää noin 200 päivää pysyvän lumipeitteen kanssa noin lokakuun puolivälistä toukokuun alkuun. Kesät pohjoisessa ovat melko lyhyitä, vain 2–3 kuukautta. Mutta helleaaltojen aikana vuorokauden enimmäislämpötilat voivat silti olla yli 25 celsiusastetta. Missään osassa Suomea ei ole arktista tundraa, mutta Lapin tuntureilta löytyy alppitundraa. Suomen ilmasto soveltuu viljanviljelyyn vain eteläisimmillä alueilla, kun taas pohjoiset seudut soveltuvat karjankasvatukseen. Neljännes Suomen alueesta sijaitsee napapiirillä ja keskiyön aurinkoa voi kokea sitä enemmän päiviä mitä kauempana pohjoiseen matkustaa. Suomen pohjoisimmasta pisteestä aurinko ei laske 73 päivää peräkkäin kesällä eikä nouse ollenkaan 51 päivää talvella. Kiitos kuuntelemisesta, jos selvisit loppuun asti. Olet todennäköisesti ensimmäinen. Hahaha. Hehehehe. Älä naura. Jos naurat, sinun on tilattava tämä kanava parhaiden karttojen ja Suomen rakkauden vuoksi.